Huomenta. Mä juuri testasin mun kaikki asut. Mulla on nyt mun Albedo-asu vielä päällä, koska mä en oo jaksanut vaihtaa. Mä oon istunut sängyllä puoli tuntia tai tunnin tai puolitoista tuntia. En tiedä, aika on hukkunut kaikki. Mutta nyt mun pitää ommella enää viimeinen sauma mun kaiton viittaan. Nyt on perjantai, kello on melkein 10. Eli lähtöön on 7 tuntia, 8 tuntia, sanoisin. Oli stressi. Melkein itkin, melkein kuolin. Mutta nyt mä oon valmis. Ja mun peruukit on valmiina. Mä oon itse aika lailla valmiina. En oikeesti. Mun pitää vielä pakata tänään. Mun pitää myöskin siivota tänään, että mä saan tulla takaisin kotiin sitten sunnuntai-iltana hyvin crusty-olosena ja väsyneenä ja kiukkuisena ja nälkäisenä ja overwhelmed. Että mulla on puhdas huone, mihin tulla kuitenkin. Mutta nyt on ompeluaika ja sit mun pitäisi varmaan ehkä silittääkin tää, mutta mä en jaksa. Okei, tässä on vähän taustamelua, mutta mä tajusin, että mä en ole pessyt mun vaatteita, mitä mä tarviin. Paria vaatetta. Ja siksi mä vaihoin mun vaatteet, koska mä laitoin ne pesuun just. Ja nyt mä lupasin tuoda mun kaverille solmion, niin mun pitää silittää tää solmio. Ja jostain syystä tää solmio on päätynyt tämmöiseen kuntoon. Mä pesin tän kerran. Mä en tiedä... Miksi tässä on? Pesin kyllä ihan hieno pesussa, että vähän ihmetyttää, mutta ehkä mä saan tän nyt takaisin aikaisempaa kuntoon. Huomenta. Huomenta. Mä heräsin just 2 minuuttia sitten. Mä en oo stylut perukkeja. Mä en oo pakannut. Se lähtee tunnin päästä. Huomenta. Mä tulin, mä tulin 8 Prismaan alle yli tuntia, että mun juna lähtee täältä. Mä tulin hakemaan vähän snäkkiä, mutta se seuraava oli vasta mun 9 täällä, niin katsotaan sitten aamujuna. Mutta nyt mä saan ainakin ruokaa. Mä söin aamulla mandariinin ja sen takia mä en kerran kuva mitään paljon mielessä. Mä otin lääkkeitä. Mä sain just tytöllä, nyt mä paikkaan jumaa. Sitten ehkä mennään junaan. Moi, mä saavuin just Myyrmäen asemalle. Mulla ei oo meikkiä, mulla ei oo perukki, mulla on se takos päällä ja shortsit, mut yllättäen täällä ei oo kylmä, joka on ihan hyvä juttu.
Mulla on vähän krastifiilis, mut ainakin mä ehdin junaan. Moi. Moi guys. Moi. Mikä fiilis? Mikä fiilis? Me ollaan Tampereella. Mulla on ihan sika kylmää. Tampere on kylmempi kuin Vantaa. Nyt otetaan voittajan yhteiskuva. Tulkaa tähän keskelle. Tuomarit, tulkaa tänne sivuun. Ja poseeratkaa oikein nätisti. Lataan kilpailun paras voittaja siihen keskelle. Ja sillä aikaa kun kuvia otetaan, niin minä haluan kiittää teitä kaikkia. Moikku! Mä tulin just Tampere Kuplista. Mä katsoin AM-kissaa ja Kossikisat ja ne voittajat oikeesti Liemiku yleisen suosikki Deserved. Äänestin itse. Bängas tosi kovaa. Nyt mä menen kotiin. Tai siis hotellille. Mä en malta odottaa, että mä saan ottaa tän perukin pois päästä. Mulla on pää kipeä plus tää hattu lentää ihan joka suuntaan 1100. Mun kaulakoru puuttuu jostain syystä. Ei ollut ikinä mukana. Plus sit 1000 muuta accessory puuttuu kans. Hei hei! Tuossa toi meni toi valo. Creepy. Kuinka tuossa menee päälle? Ehkä tää kummittaa. No niin. Mimo. You can do it. Huomenta. Me pitää saada huomenta counter. Real. Okei, yritys numero 2. Mitä te teitte Kuplissa? Niin Kuplissa mä olin... Kuplissa mä joudun vielä abusaamaan. Kuplis saavuin tänne, sanoin huomenta. Mä menin Kossikisas. Mun lemppari tuli toiseksi siinä aloittelijoiden osas. Kokeneiden osas mun lempparit ei voittanut hirveän hyvin, niin mä olin vähän surullinen, mut tosi hyvin kossen jokaisella, et en sano, et ois huonoin. Kaikki sille jäs tosi kovaa. Se oli 2 ideaa. Eikö se ollut yksi se perfume, tai se kukka-tyyppi? Onko se Dan Sugar? Se oli ne kukkaisjutut ja sit oli se Toymaker. Se joku outfit. Mä otin niistä itse asiassa kuvia, voin näyttää myöhemmin. Cool. Ja en tiedä, jos haluatte lisätä sivulla, niin tietää. Tosiaan se
Toinen se kukkaiskeiju IDV-kossi oli ihan mun lepparikossi niistä. Ja sitten tuli aloittelijoiden liikas toiseksi, joka oli tosi onnellista. Deserve. Definitely deserve. Mm-hmm. Sen jälkeen mulla oli jotain 45 minuuttia loppuaikaa, niin mä vaan juttelin ihmisille ja tanssin Rasputinin. Sitten menin AMV-kisaan, jossa mä katsoin niitä AMV:tä ja rakas ystäväni Liemikuu osallistui. En ollut muuten koskaan ikinä näitä AMV:tä ennen kuin menin katsoa niitä sinne kisaan. Mut mä menin, koska Liemikuu osallistui ja sit sai palkinnon, niin se oli ihan supermakee kokemus mulle eka kertaa katsoa AMV:tä ja sit nyt kaveri vielä voittaa. Niin oli mukavaa, plus Elia oli siellä tuollainen, mä rakastan Elia tyyppi. Hullu tyyppi. Mä laitin sille sydämen sieltä yleisesti. Mä en tiedä huomasiko se nyt, jos ei huomannut, se on vähän suokista. Sitten jälkeen mä menin, mun piti lähteä hotellille, mut Finil ja Aura oli jotain säätöä niitten avainjuttujen kanssa, niin mä piti auttaa vähän siinä. Ja Jukka otti musta kuvia, mä uskon, että niistä tulee hyvin Jukka ihan sleijaa kuvien kanssa. Se otti myös Finistä kuvia, ne vaikutti niin kivan. En mä odottaa, että näin. Plus noista peachistä ja marjoista, kekistä ja pekorista. Sitten mä menin kotiin, sit mä opiskelin 2 tuntia putkeen. Ja nyt mä oon tässä elossa ja menossa kohta kauppaan syömään. Kauppaan syömään? Tuu takas sieltä sitten, kiva vaan. Joo, me voidaan laittaa tuon ovi lukkoon, kun kaasta tulos. Okei. Haluatko Rosa kertoa? Olin Toi ainakin. Ainakin olit kaupassa syömässä. Kyllä, olin kaupassa syömässä. Ja käyttää rahaa. Tämä oli sen arvoista. Paljon maksoi. Tää oli 35, mun uusi laukku oli 40. Hatsune Mikko kangassuliste 25. Mut mä siis just katoin toiseen suuntaan, kun sä esittelit sitä julistetta siitä mun opiskelujutusta. Mä sanoin, Anyway, bios. Se on ollut pian. Ja joo, mulla on mennyt varmaan yli 150 tänään. Vähän itkettää. Mutta ei se mitään. Mitä sä tykkää tai mitä sä haluat, niin ei tarvii itkettää, eikö Niin, jos ne on hyviä ostoksia, sä käyt töissä, sä saat Kelalta rahaa, sä elät sun elämässä. Se on totta. Niin. Sulla on Hatsune Miku julista. Kyllä. Hatsune Miku on tärkeämpi kuin mikään rahallinen. Niin, jep. Kyllä se oli vörtti. It's not about raha, it's about possessions. Yes, kyllä. Ja mä en kyllä kadu mitään mun ostosta. Niitä. Ei se haittaa. Ne mitä mä näin, ne oli ihan bängereitä. Ne on bängereitä. Ja sitten Mandi otti musta ihan päivästä kuvia ja se oli ihan sairaan nice, siinä istui ihan sairaan hienoin, niin me en malta ottaa päästä ostamaan niitä. Ja huomenna jatkuu. Joo. Kossi. Ja ei Kossi, mä menen Lolitako. Mä Kossa, mutta joo. Okei, no minä ja Navi me oltiin... Mimo hylkäs meidät. Sitten me mentiin Amanda ja sen kaverin kaa Hetun. Sanoisin meidän kaveri. Amanda ja sen kaveri. No, kavereiden kaa. Mentiin. Me istuttiin. Sitten todettiin, että okei, tää on ihan paskaa. Sitten me lähdettiin taidekujalle. Sitten mä otin se, okei, tääkin on aika paskaa. Sitten me mentiin istua takas hetkeksi. Me syötiin porkkanaa. Jokainen söi yhden porkkanaan. Hetu ei syön. Hetu ei syönyt porkkanaa. Sitten me mentiin syömään Hesburgeriin. Sitten me tultiin takas. Mitä me tehtiin sen jälkeen? Me otettiin kuvia. Ai niin, me eka hengattiin yli tunti siellä vessassa. Kuvattiin ja sit me mentiin ottaa kuvia. Sitten mulla oli mun elämän most awkward encounter. Ja sit me mentiin kattoo nörttikuoroa. Kroppaa se vaikka tosta videosta pois, mutta kerro ihmeessä awkward encounter. Siis Eli, se underdogsin Eli, se tuli sanoa mulle moi. Ja sit mä en aluksi tunnustanut sitä. Ja sit mä vaan olin sellainen... Ei edes moita takaisin. Ei, leikit. Se tulee ja sanoo moi! Tosi iloisena, tosi ihana ja mä... Siis mä olin siinä vieressä, sit mä olin Mialla sillä... Niin mä se... mitään, ja sit Mialla... No mä sanoin, että...
tällainen public apology Elille. Joo, anteeksi. Mut mä kyllä tunnistin sitten sen jälkeen, kun mä tajusin mikä hahmo se olisi. Se aitaan taas, että Ja sit sä sanoisit, että se on pedofiili. Tai siis se Niin. hahmo on pedofiili. Siis joo, se hahmo pedofiili. Siis se oli aika hassua. Oh my god, mä en tunnistanut sua, mutta okei, kiva, mutta Joo. eikö sun hahmo nyt pedofiili? Joo, se oli basically sillä hei, Napi sanoi, että mun piti kossaa tätä, mutta siis mä katsoin sitä sarjaa yhden jakson ja sitten sexual assault sitä main characteria ensimmäisen jakson aikana ja sitten se keskustelu oli siinä ja sitten se oli vaan sellainen okei slay ja sitten mä se kiitos, koska mä en tiedä mitä muuta mä sanon siinä ja sitten se vaan okei asiakaspalvelu ja sitten mä sanoin okei kiitos hei hei ja sitten se lähti. Vähän niin kuin mä sen yhden hahmon vaan paitsi sä et kosta sitä, koska se on pedofiili ja mä en kosta sitä, koska se on homoseksuaali. Melkein paha. Melkein paha. Melkein paha. Oikeesti se on niin hyvä näköinen ja näyttäisi ihan muut, mut mä en halua kattoo en mä kyllä varmaan haluais kattoo hentaitakaan. Jaoi on vähän No jaoi on paskaa. Jaoi on paskaa, huomenna todistetaan se. Sitten sen jälkeen me mentiin nörttikuoroon. Eikö niin mä sanoisin? Joo, oli hyvä nörttikuoro. Ihan crazy, niillä oli House Moving Castle ja sitten niillä oli Princess Mononoke ja sitten niillä oli Doctor Who ja sitten niillä oli vielä Witcher ja niillä oli kans Hobbittia kanssa. Joo, se on sarjasta. Siinä on kyllä peli ja kirja. Eiku niin se oli se peli. Itse asiassa, mutta se biisi on siitä sarjasta. Sitä Mikä biisi? No se Toss According to Your Witcher. Mikä biisi? Mikä tos meidän vlogista toi kattila ja Jonto on siinä? Niin, se on tosi... Se peittää mun naamaa vaan koko ajan. Mä vaan katsoin sinne Sensuuri. taakse. Niin, mä Mä vaan siivoon tätä kattilaa. Sä näytät, että mä siivoon. Kato, mä siivoon tätä kattilaa. Mä en tiedä miten mun pitäis mennä tän kaan nyt enää. Mä oon vähän niinku giving up. What should we do? Meidän pitäis nyt tässä vaiheessa itkeä esiin. The only way. Kuka itkee kovimpaa, niin auttaa eniten. And se. No niin. Done. Sun pitää poseeraa kaikissa kuvissa tälleen päin. Eikö sä saa oikeesti mitenkään? No, mä en ainakaan saa. Oh my god. Mä oon luovuttanut. We are very sorry, but we have nothing left to do. We have tried our best. Parhaamme yritettiin ja epäonnistuttiin. Mut lähetettiin just hakee silikonspreitä Miku-perukkiin, joka on muuten ihan sikatuhottu. Mulla ei oo housujalassa, tää on vähän paha. Mä siis ajattelin, että mä menen vaan S-Markettiin. Ja mä itse asiassa hainittelin, että pashaa, koska pääsiäinen ja seasonal herkut ja silleen. Ja nyt mulla on tosi kylmä. Ukko ja akka, joita syntyi kangaspakka. Se haisi niin, että se laitettiin kellariin ja oveen kirjoitettiin. Olipa kerran ukko ja akka, joille syntyi kangaspakka. Se haisi niin, että se laitettiin kellariin Mä en ymmärrä ja tosta. oveen kirjoitettiin. Oliko kerran ukko ja akka, eli nainen ja mies, joille syntyi kangaspakka. Kasa kangasta. Se haisi niin, se haisi tosi paskalta, että se laitettiin kellariin. Eli basement. Paska! Paska. Paska! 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 Mielessäni olin Henri Toivonen, ralli idoli pienten poikien. Muisin pelkäsi katsoa. Loppui ja mulle kerrottiin, että tehdään riskoja ei laskupiin. Eros rökki myytiin, musta näyttää kauemmin se vie. Sutut reitit vaihtuneet pintoihin mustiin. Nyt on kerro enää sodasta. Se kasvaa heinä onka nuumella.
paremmin ymmärrä tarinan ja hänen tekojaan arvostan. Mielessäni omin Henri Toivonen, oli pienten poikien. Faija nauroi, mutsi pelkäsi katsoa. Missä voisimme vielä säästää, kun luontoon päästää, kun lokakuussa öisin pakastaa. Maalantinia täällä syödään, porhat kädetään lyödään, kaikki silpa vielä rakastaa. Kerho, omituisten ootusten kerho. Omituisten ootusten kerho, omituisten ootusten kerho. Jos yksinäinen on sinun pesäpolosi, jos murheelliseksi tunnet olosi, noin kannattaa liittyä kerhoon tähän. Meitä ei olekaan aivan vähän. Omituisten ootusten kerho, omituisten ootusten kerho. Omituisten ootusten kerho, omituisten ootusten kerho. Omituisten ootusten kerho, omituisten ootusten kerho. Omituisten kerho. Mä en pysty. Omituisten ootusten kerho. Ja tippi tappi tippi tappi tippi tappi tippi tappi tippi tappi tippi tappi go. Kun kaikkia pelottaa. Tippi tappi tippi tappi tippi tappi tippi tappi tippi tappi tippi tappi go. Sitä on pelottavia oikeesti. Sitä on vähän helppoa. Hey yo, let's get the party started! Woo, woo, woo! Drop the mic. Ai, sit tulee vielä. Olen minä märkivä lammas, suussani yksi iso hammas. Ja sillä mä irvistelen ja kaikkia sänkyttelen. Tippi tappi tippi tappi tippi tappi tippi tappi. Ai vittu, kuvauttaa mua. Vittu. Näin. Pitkäikäinen. Pitkäikäinen, vitsi se elää pitkäksi. Se on pitkäikäinen. Ja sen vaimo on hoivatahtoinen. Oi vitsi, lennät niin liukas ja lennät. Niin. Slimy. Easy. Laulu. Biisi. Kuulos biisi. Tyyli on styli. Helppo on easy ja laulu on biisi. Kaveri on frendi. Kiitos on kiitti. Mutta jos sä sanot tappis. Vitsi se on lol. Vähän naurattaa. Vähän naurattaa. Vähän naurattaa. Vähän naurattaa. Vähän naurattaa. Vähän naurattaa. Me ollaan niin makeita. Thank you guys, thank you so much.
Moi. Huomenta. Huomenta. Tässä on mun aamuvlogi. Oi. Maailman väkiluku laskee ekaa kertaa 500 vuoteen. Oho! Eremi. Mutta se alku avapaluutta eteenpäin, mutta vastaavaa arvioitusti vuonna 2100. Aha, no. Miksi siitä nyt jo ilmoitetaan? Se ei vaikuta yhtään meihin enää 100 vuoden päästä, kun me ei olla elossakaan. Puhukaa kameraan siinä välin, kun mä käyn paskalla. Moi, mä oon Mima. Mitä vittua? Moi, mä oon just herännyt. Hei, Rasa. Mä lakkaan mun kynsiä. Nyt. Joo. Pretty. Pinkki. Woo. Mä oon Mima, mä laitoin just tän päälle, nää päälle, vaatteet päälle. Pitää laittaa vielä meikit päälle. Nyt mä oon vähän kananmuna. Eikö se suosittele, jos tuutte Tampereelle koneen, niin ottakaa hotelliyöksi. Koska läntää on luksusta. Varsinkin meidän kanssa. Joo, jos haluatte karaokea yöllä, niin tulkaa tänne. Mut siis me ollaankin niinku paras ryhmä, kun me ei olla semmoista äänekäs ihmiset silloin, kun muut ei nukkuu. Kun me Rasa nukkuu, niin me ollaan silleen, joo, nyt voidaan alkaa laulaa. Jos on just vielä semmonen, joka ei herää. Jos sä yrität nukkua, me ollaan hiljaa. Jos sä nukut, party's on. Me Jos voi herät ite kaiken. niinku vibe. Me ei mennä ikinä häiritse muita. Meillä on hauskaa silloin, kun voi olla hauskaa. Mut me osataan olla rauhassa ja hiljaa, jos tarvii nukkua. Siis mä menin nukkuun yöllä silleen, että mulla oli hirveän kuuma, niin mä menin tän peiton päälle. Mulla oli vielä kuuma, niin mä laitoin mun kädet ulos täältä sängystä. Tää on niin iso, niin mä menin nukkuun tälleen. Sitten mä heräsin, mä olin peiton alla tälleen. Et tuosta tuli kylmä. Okei. Onko hyvä vlogi? Joo. Okei, me ollaan ihan paniikissa. Kaikki kuolee, kaikki itkee, kaikki huutaa. Paitsi Rasa. Koska Rasa nukkuu yöllä niin hyvin, että sillä ei ole mitään syytä enää panikoida. Mut me ollaan valmiita. Me ollaan menossa... Huikko, mennään tähän kauhealta. Käydään näin päin. Me ollaan menossa RPD. Siellä on Nabi. Moi. Hei. Mä en saa. Se pakkaa. Sitten Mima on vessassa. Se laittoi just korvat päähän. Koska sillä ei ole sellaisia built-in. Sillä on nyt omat uudet korvat. Ja sit Rasa. Mitä sä teet? Syön ja on. Rasa chillaa. Rasa chillaa. No, kun sä oot... Okei, sori, nyt ei ehkä lauleta, mut... Joo, munkin pitää vielä pakata loppuun. Mä tajusin just. Hei, siinä Mimakin on. No Mimakin mukaan. Hei! Vaihdettiin vihdoin mun kengät. No more korkokengät ja ei mene jatkoon. Ei ikinä Joo. korkokengästä lähde koniin. Ei pysty. Nyt me ollaan menossa syömään. Subway! Ja sit me mennään ehkä kattoo päättäreitä, jos me keritään. Hilstä lentää. No niin guys, meillä on jätskiä. Onks hyvää? Ei kyllä oo itse. Onks hyvää? Ei olekaan hyvää. Kuva mua. Onks hyvää? Ei. Ja täällä ulkona on 100 lunta, niin mukana mun jätskissä on mennyt vähän lumia. Sori, Kaitolla vähän hiilset. Mä näytä peiton perukkia. Sullakin on ja mullakin varmaan on vähän. Okei. Joo, me ollaan nyt koneeltu tarpeeksi. Me käytiin kattoo avajaiset, ei kun päättäjäiset. Ja todettiin, että Drakon päättäjäiset oli paljon paremmat. Sitten... Pidä piip pois. Niin varmaan, net cancelataan, mut mua ei enää kiinnosta.
Hyvä kuomaa. Meidän kenenkään meistä naama ei näy ollenkaan. Joo. Ja nyt me ollaan menossa hotellille hakemaan tavaroita. Voitko olla ystävällisempi lyhyellä tyypillä? Ja joo. Moi. Nyt me ollaan TikTokailtu. Ja Mä safkaan. Mulla ei enää perukki. Mima syö ja nyt se ei enää turri. Ja me mietitään, että haetaanko me matcha lattea vai ei. Koitan vieläkin teippaa näin otsatukkaa mun nenää, mutta nää ei ikinä pysy siinä enemmän kuin 5 sekuntia. It don't stay, koska joo, meidän juna lähtee joskus ja me mietitään. Niin, siis me mennään. Sormi näyttää ihan madolta. Mä soitan sen, niin sä oot virtäällä. Careless Whisper. Se toinen se Stars on. Mun silmiin särkee nää sillai tension headache tyypillä nää linssit. Mä haluan ottaa ne pois. Ota ne pois. No, mä joudun purkaa laukun, niin mä teen sen sit vasta junassa. Tää. Tunnetteko rakkauden? Ehkä tää liittyy taas meidän